vuoro ehkä vähän lyhempi, mutta lupaan sen, että käsitetään asioita vähän suuremmassa mittakaavassa vai mikä se nyt on se tämän päivän muoti termi laajemmassa kuvassa. Valtuutetuilla pitää olla riittävästi taustatietoa tulevien vuosien vastuullisesta talouden päättämisestä faktoihin, ei suinkaan turhiin toiveisiin tai peräti harhakuvitelmiin perustuvaa toiveajattelua. On ensiarvoisen tärkeää saada tietoa Kemin kaupungin talouden kehitykseen merkittävällä tavalla vaikuttavista tekijöistä. Valtaosa Suomeen suuntautuvasta maahanmuutosta tapahtuu Afrikasta tai Lähi-idän maista, ja on aivan selvää, että se ei ole mikään rikkaus tai voimavara. Turvapaikanhakijat tai maahanmuuttajat eivät ole mikään erillinen rotu, vaan kysymyksessä ovat yksilöt. Näin ollen kustannusvaikutusten selvittäminen Kemin kaupungin talouteen ei ole syrjintää tai mitenkään lainvastaista. Toisin kuin joissakin muissa kaupungeissa, Kemissä ei ole koskaan kyetty kokonaisvaltaisesti selvittämään syntyviä kustannuksia. On vain esitetty epämääräisiä lausuntoja siitä, kuinka valtio korvaa kaiken. Aina silloin, kun on kysymyksessä niin sanotusti poliittisesti epämiellyttävä asia, alkaa toisten puolueiden sekä joidenkin viranhaltijan toimesta viivytystaistelu. Esimerkiksi Kemin varhaiskasvatuksessa syntyy kuluja islamin uskonnon opetuksessa, jota valtio ei kaupungille kuitenkaan korjaa. Voidaankin yksiselitteisesti todeta, että kustannuksista, jotka liittyvät maahanmuuton tai turvapaikanhakijoiden aiheuttamiin kustannuksiin, on tavallisen valtuutetun miten mahdoton selvittää. Rahavirrat on viitotettu talousarvio niin monelle eri kustannuspaikalle meikattuna vielä eri nimityksillekin. Kemissä tiedetään kyllä tasan tarkkaan, kuinka paljon päivittäinen kouluruokailu oppilasten kohden vuodessa maksaa, tai kuinka paljon rahaa kuluu vanhusten vellikipuun ja vaikkoihin. Mutta sitten, kun pitäisi selvittää, kuinka paljon maksaa tämä maahanmuuttobisnes, sitä ei haluta eikä uskalleta selvittää. Esimerkiksi valtuutetulla jaetusta vuoden 2018 talousarvioesityksestä, sivulta 60, voidaan suoraan todeta seuraavaksi. Opiskelijamäärän kasvu lukiotoiminnassa ja maahanmuuttajien kasvu 36 opiskelijan perusopetuksessa vaikeuttavat pysymistä annetussa talousarvioraamissa. Maahanmuuttajien alkuvaiheen opetukseen on jouduttu perustumaan toinen ryhmä. Tilaajatiimi puolestaan toteaa, että oppilasmäärän kasvusta johtuen vuodelle 2018 on lisätty 100 000 euroa. Opetusministeriö on sitten anomuksesta myöntänyt lukiokoulutuksen yksikköhintaan 5% korotuksen, eli 278,80 euroa per opiskeli. Yhteensä 84 000 euroa. Tästä selvityksestä voidaan siis suoraan todeta, että näitä puuttuja 16 000 euroa, mikä tästä jää täppiä, jää kemiläisten veronmaksajien maksettavaksi. Valtio ei siis korvaakaan kaikkia syntyneitä kustannuksia, niin kuin aina valheellisesti väitetty. Pausaa jää kemiläisten veronmaksajien maksettavaksi. Ja jos se vaikka korvaisikin se valtio sen kaiken, täytyy muistaa, että se rahasumma aina pois suomalaisten koulutuksesta, hyvinvoinnista tai jostakin muusta rahoituksesta. Tähän nyt pitäisi yksinkertaisenakin ihmisen ymmärtää. Muiden kaupunkien osalta, jotka ovat kustannuksia selvittäneet, on päädytty siihen tosiasiaan, jossa kaupungin veronmaksajien harteille on jäänyt vähintään satojen tuhansien eurojen vuosittaiset kustannukset valtionosuuksien jälkeen. Perussuomalaisten valtuustoryhmän näkemyksen mukaan humanitaarinen maahanmuutto ei ole missään tapauksessa hyödyllistä eikä yhteiskuntaa oikeaan suuntaan rakentava. No sitten muutama sananen tuosta päivän politiikasta. Laittomien maahanmuuttajien palvelusta ollaan menossa kohti suurmoskeja. Monta päivää ei ole puhuttu esiin kaupunginvaltuuston päätöksestä. Ovat laittomasti maassa olevien terveyden ja sosiaalihuoltoja kaiken kattavaksi. Kun seuraava erittäin kyseenalainen hanke kiipii jo asialistalla,
Joitakin vuosia sitten suunniteltu Helsingin suurmoskeja hanke oli tulossa. Koko kuvio edelleen täysin hämärän peitossa niin rahoituksen kuin täysin kaikkien muidenkin asioiden suhteen. Täytyy ymmärtää, että suurmoskeja hanke ei ole vain Helsingin politiikka, vaan se tavalla tai toisella koskettaa koko Suomea. Eikä kysymyksessä ole pelkästään vain uskonto. Hallituksen tämänhetkinen maahanmuuttopolitiikka on täysin katastrofaalista. Me olemme sitä mieltä, että laitonta maahanmuuttoa ei tule mitenkään edistää Kemissä tai Suomessa. Perussuomalaisten valtuustoryhmä ei halua mitään vetovoimatekijää perusteettomalle Suomen tulolle. Me emme halua, että olemme koko maailman sosiaalitoimisto Kemissä tai Suomessa. Ja valtakunnan politiikasta vielä sen verran pakko sanoa, että perussuomalaiset on ainoa puolue valtakunnassa, joka vastustaa EU- ja etäalueen ulkopuolelta tulevan työvoiman saatavuusharkinnan poistamista. Muun muassa vasemmistopuolueet ei sitä vastusta, mikä on aika käsittämätön asia. Sitä voi sitä huomatta vastustavankin jo hallituksessakin. Saatavuusharkinnasta luopuminen vaikeuttaa ja vaikutuksia niitä on nähty ja niitä on vähätelty rankasti julkisuudessa. Mutta Ruotsista siitä on jo esimerkkejä. Siellä se on johtanut ylitarjonnan vähenemiseen matalapalkka-alueilla sekä aiheuttanut väärinkäytöksiä ja pakottanut valvonnan lisäämistä. EU:n unelma turvapaikanhakijoiden jakamisesta tasaisesti unionin jäsenmaihin, se onkin onnistunut suhteessa. Vain Suomi ja Malta ovat noudattaneet sopimus. Suomen tuleekin lopettaa sisäiset siirrot ja kiristää muutenkin turvapaikkapolitiikkaa ohjelman mukaisesti. Arvoisa puheenjohtaja, perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää seuraavan tekstin lisättäväksi kaupunkistrategian toimenpideohjelmaan sivulle 45. Eli kestävä talous. Valtuuston asettama tavoite vuonna 2018. Maahanmuuton runsaan kasvun vuoksi Kemin kaupunki tekee kokonaisvaltaisen selvityksen vuoden 2018 aikana maahanmuuton kustannuksista, mikä selvittää erityisesti turvapaikanhakijoiden aiheuttamia pitkän aikavälin kustannuksia Kemin kaupungille vuosilta 2000-2017. Lisäksi perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää seuraavan muutoksen kaupunkistrategian toimenpideohjelmaa. Sivulle 43 kohtaan sosteri, missä lukee näin. Pyritään järjestämään esteettömät asiointimahdollisuudet nykyisissä tiloissa, toimintaa asiakaskohtaisesti järjestäen. Muutetaan muotoon. Järjestetään esteettömät asiointimahdollisuudet toisissa tiloissa asiakkaiden kokonaisvaltainen etu huomioon. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää seuraavan muutoksen ensi vuoden talousarvioon. Kaupunkikuvallisista kohteista, joihin on talousarvio esityksen 2018 mukaan varattu 80 000 euroa kaupunkikuvallisiin kohteisiin, siirretään määrärahaksi Meripuiston laululavan katselun kattamisen suunnitteluun lisäkustannuksiin vuodelle 2018 puuttuva määräraha 15 000 euroa sekä 5000 euroa määrärahaksi maahanmuuton kustannuksen selvittämistä varten. Lisäksi esitämme taloussuunnitelmaa 2019-2021. Seuraava lisäys. Meripuiston laulavan katsomon kattamisen alustavan kustannusarvion mukainen 100 000 euron määräraha vuodelle 2019. Lisäksi aurinkopaneelien hankintaan kulttuurikeskuksen katolle 50 000 euroa määrärahaa. Sitten epäluottamuslause kaupunginhallitukselle. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää epäluottamuslausetta kaupunginhallitukselle. Kaupunginhallitus on osoittanut toimintakyvyttömyytensä kahden edellisen kokouksen aikana. 4.12.2017, pykälässä 498 sekä 11.12.2018.
Kaupunginhallitus on ollut kykenemätön toimimaan kaupunginvaltuuston jo kertaalleen päättämässä asiassa kaupunginvaltuuston ohjeistuksen mukaisesti. Kemin kaupunginvaltuusto on kokouksessaan 13.11.2017 pykälässä 178 päättänyt perustaa yhteisyrityksen. Kaupunginvaltuusto on kuitenkin yli päätöksenteko eli Kemin kaupungissa. Edellä mainitusta syistä johtuen perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää edelleen valtuustolle, että kaupunginvaltuusto toteaa kaupunginhallituksen sekä erityisesti hallituksen puheenjohtajan menettäneen valtuuston luottamuksen sekä vapauttaa valitun kaupunginhallituksen toimestaan kokonaisuudessaan sekä päättää valita uuden kaupunginhallituksen seuraava kaupunginvaltuuston kokouksen yhteydessä. Vakuudeksi nimet on paperissa. Kiitos. Kiitoksia. Näin olemme nyt kuulleet ryhmien puheenvuoro tästä.